Moi, Esko tässä jakamassa ajatuksia heikon kuukauden jälkeen. Pienen leikkauksen ja äskettäisen koronavirustartunnan jälkeen mä oon pudonnut C-luokkaan B-kategoriasta. Yritin ajaa 2 päivää sitten kilpaa, mutta jouduin heittämään pyyhkeen kehään kesken kaiken. Nyt toi väsymys on poissa ja kokeilen uudestaan. Reitti on Sequoias, ensin 20 minuuttia tasasta, ja sitten titansgrove.com, jossa on 10 minuuttia over-underia. 2 kierrosta radalla tänään. Tämä alla oleva graafi näyttää, kuinka helppoa seissä on pysytellä vyöhykkeellä 2, tai siis tuolla sinisellä. Mutta oikein päähän alkaa muodostua keltaista ja oranssia tässä, kun nousuosuus alkaa. Tästä siirrytään risteyksestä titansgrove.comiin, ja se on erittäin hyvä VO2 Max-treenipätkä. Ja niin kuin näkyy, niin siellä alkaa nyt graafissa olla myös punaista. Mä oon kilpailut tällä reitillä useasti, mä oon tykännyt tästä ja ollut B:ssä. Ja nyt tässä C-kategoriassa, ainakin nyt tällä kertaa, niin tuntuu olevan kyllä selkeästi helpompaa, pienemmät tehot kuin B:ssä. Sekä tasaisella että tässä, missä ryhmä yleensä jakaantuu. Kuumeen jälkeen mulla kesti viikko, kun mä tunsin itseni ihan väsyneeksi ja uupuneeksi. Ja nyt päivä ennen tätä kilpailua mä ajoin kevyet 3 tuntia ja mun olo oli hyvä sen jälkeen, niin ajattelin, että katsotaanpas, miten tässä nyt sitten kävisi. Tästä lähdetään toiselle kierrokselle. Ja oli semmoinen hyvä fiilis kyllä, että mä olin suorastaan yllättynyt, kuinka helpolta ajaminen tuntui. Ja tässä kohdassa, niin kuin tuosta graafista nyt näkee punaista siinä, niin mä yritin splitata ton ryhmän ja katsoa, että jos mä vähän nostan tehoja, niin mitä tapahtuu. Syke on edelleen pikkusen korkeampi kuin mihin mä oon tottunut, mutta voi olla, että se johtuu myös siitä, että niin kuin kunto, niin foam on laskenut, ei niinkään välttämättä covid-kaijuista, koska muuten toimii ihan normaalisti kroppa ja sykkeet. Ryhmä ajoi tässä tasapätkällä vähän niin kuin himmaillen ja hidastain, ja mä yritin niin kannustaa ja houkutella porukkaa painamaan kovempaa, ja olikin hauskaa, että toi tanskalainen niin kuin otti vihjeestä vaarin ja teki hienoja toistuvia vetoja, ja kimpassa sitten koitettiin, mutta ei se nyt muuttanut kisatilannetta mihinkään. Tässä toisella kerralla titansgrove.comissa niin ryhmä harvenee hiukan, mutta meitä on ehkä 10 reilu tusina sitten jäljellä, kun tullaan tästä ulos. Tuossa oli toi komin viiva, ja nyt on 2 kilometriä jäljellä, ja nyt toinen tanskalainen hyökkäjä yrittää tällaista oikein pitkää loppuvetoa, mutta se on kyllä niin kuin oikeastikin tosi vaikeeta, niin on se kyllä Zwiftissä varsinkin, että ei siinä kyllä helposti eroon pääse, irti pääse muista. Ja tässä nyt sitten viimeiset 0,5 kilometriä. Mun syke on melko korkea ja mä mietin, että minkä verran uskaltaa kiriä. Ja mä pidän matalan kadenssin sitä varten, että mä ajattelin, että se työpaine on enemmän lihaksilla kuin hengitystiejärjestelmällä ja sydämellä. Ja en nyt ihan täysiä sitten paina, mutta hyvältä tuntuu varsin pitkälle, mutta sitten kun mun maksimisyke on muistaakseni 171 ja aletaan olla niillä huippeilla, niin tässä sitten tuntuu, että nyt pitää ehkä sitten vähän ottaa varovaisesti ja löysätä vielä lopussa, ja siinä pääsee sitten yksi heppuli ohi, mutta tosi kiva kisa, kiitos kaikille.